pankki. Pimeästä askarrellen paljoa ei hanki, mutta läpi talven seisoo tanakasti kanki. Ja jumalauta kaikki siellä silloin nais. Olin kerran kutsuttuna juhlissa männäissä, sellaista ei nähty edes onassiksen häissä. Pulli oli käsittelyn jälkeen viikon jäissä, ja lääkärikin luuli, että sitä puri hai. Siellä juotiin, siellä nussittiin, keväällä tyhjät oli pussit, niin siellä juotiin. Alkoi siten, että isäntä löi pöytää. Mulkullansa tietysti se helppo oli löytää. Esi piika likka siihen perseinensä töytää. Töydän Antti Miha ryhtyi nuolemaan. Emäntä taas vieraallensa pyllistää ja vinkkaa. Kädellänsä jalkoväliään kuin kone hinkka. Reumastansa huolimatta renkin lujaa kinkka. Ei vierat ehdi ensimmäiseen varviin ollenkaan. Siellä juotiin, siellä nussittiin. Keväällä tyhjät oli pussit, niin siellä juotiin. Kylään tullut leski käski, joku siltä liivit avas pirtin täytti läski. Pillu tuoksui tuoreelta kuin viikon käynyt mäski, siitä laatu enää tuskin paranee. Kaikki meni yleiseksi viikseen vetelyksi, sähköä ei lainkaan, kynttilöitäkin vain yksi. Sekin tuli jonkun persereikään työnnetyksi, ja eiköhän se pimeässä mulkun virkaa tee. Siellä juotiin, siellä nussittiin, keväällä tyhjät oli pussit, niin siellä juotiin, siellä nussittiin.